Arvoisa puhemies! Kuten täällä tänäänkin on puhuttu, niin oikeistohallitus on todella lakkauttamassa aikuiskoulutustuen, jolla tulee olemaan katastrofaaliset vaikutukset työvoimapulasta kärsiville sote- ja kasvatusaloille. Hallitus väittää valmistelevansa niin sanottua korvaavaa mallia, mutta tätä asiaa valmistelevasta työryhmästä on kuulunut kummia. Mitään korvaavaa tukea ei olisi tulossa, vaan jatkossa alanvaihtajat joutuvat ottamaan velkaa opintojen rahoittamiseksi. Miten hallitus kuvittelee, että me löydämme jatkossa terveyskeskuksia päiväkoteihin työntekijöitä, jos alan vaihtaminen edellyttää valtavaa velkataakkaa? Etenkin, kun te olette samalla valmistelemassa palkankorotuskattoa ja ikuista palkkakuoppaa näille aloille. Kysynkin, että voitteko nyt, työministeri Satonen, vahvistaa tässä ja nyt, että onko velkataakkamalli todella se teidän lupaamanne korvaava malli?